Mä olen tosiaan Jaana Lindström ja mä olen tuolla kansantautien ehkäisyn yksikössä tutkimuspäällikkönä ja mä olen nyt aika pitkään työskennellyt tyypin 2 diabeteksen ennustamisen ja ehkäisyn parissa. Ja nyt mulla on semmoinen 1,5 tuntia aikaa puhua näistä teemoista, minkä parissa olen painiskellut. Voi olla, että näistä monet asiat on teille hyvinkin tuttuja jo ennestään, mutta toisaalta mehän tiedetään, että niin kertaus on opintojen äiti, että toivottavasti ei ihan liian puuduttavaksi käy. Ja sitten, jos teillä on semmoisia hyviä kokemuksia, voitte kertoa mulle, että meillä on tämä asia jo ihan hallussa, niin ihan mielelläni kuulen tällaisia esimerkkejä. Eli saa keskeyttää, saa kysyä ja mä yritän muistaa tässä aiheiden välissäkin sitten vielä niin pyytää teiltä, niin jos teillä on jotain asiaa. Eli tällaisia asioita ajattelin käsitellä. Ensin tätä taustaa, mä vakuutan teidät siitä, että tyypin 2 diabeteksen ehkäisy on tärkeää ja mahdollista. Sitten käyn läpi muutamia tällaisia hankkeita, joita on jo tehty Suomen terveydenhuollossa niin kuin diabeteksen ehkäisyn suhteen. Sitten kerron vähän, mitä me ollaan tällä hetkellä tekemässä, eli se kurottaa vähän sinne tulevaisuuteen. Toivon, että sieltä löytyy teille myös ehkä semmoisia ideoita, että vaikka niitä hankkeita tehdään jossain muualla, niin sieltä voisi löytyä semmoista kosketuspintaa. Ja sitten jo lopuksi, jos jää aikaa, niin virkistäydytään pienillä harjoituksilla. Eli mehän tiedetään, että tyypin 2 diabetes on tällainen sairaus, joka tulee silloin, jos ihmisellä on siihen sopiva perimä, mutta toisaalta siihen tarvitaan sitten ympäristön vaikutus. Eli puhutaan näistä elintavoista. Me ei tällä hetkellä tiedetä, että mitkä täsmälleen on ne geenit, jotka sitten johtaa siihen diabetekseen. Me tiedetään, että ne on tosi yleisiä, se on kokoelma erilaisia geenejä ja on arvioitu, että noin 1/2 meistä kantaa semmoista geeniperinää, että meille tulee diabetes, jos vaan ne ympäristö ja elintavat on sille altistavat. Tiedetään, että geenit vaikuttaa nimenomaan siihen beta-solujen toimintaan, eli siihen insuliinin erittymiseen sieltä haimasta. Ja sen sijaan elintapat nykytietämyksen mukaan nimenomaan vaikuttaa siihen insuliiniresistenssiin, siihen miten elimistö reagoi insuliiniin. Ja diabeteksen kehittyminenhän vie tyypillisesti pitkään ja siinä mennään tämmöiset erilaiset vaiheet IGT:stä oireettomaan diabetekseen, oireiseen diabetekseen. Ja diabeteksen diagnosointihan on semmoinen veteen piirretty viiva, ei ole oikeastaan niin kuin mitään semmoista kynnysarvoa, minkä alla olisi kaikki olisi hyvin ja minkä yli kaikki olisi huonosti, vaan tämä on semmoinen sopimus, mikä on tehty sillä perusteella, että missä vaiheessa noin keskimäärin alkaa näitä mikrovaskulaarikomplikaatioita kehittyä. Mutta niin, se on hyvä pitää mielessä, että sitten nämä makrovaskulaarikomplikaatiot, mikä on periaatteessa näitä sydän- ja verisuonitautia, niin ne alkaa kehittyä jo siinä vaiheessa, kun ihmisillä ei vielä ole diabetes. Eli silloin, kun sokeritasapaino on hieman häiriintynyt, puhutaan tästä prediabetesvaiheesta. Ja tällä slaidilla halusin vaan muistuttaa siitä, että vaikka me mitataan verensokeria, ja se on se diabeteksen kriteeri ja markkeri, niin diabeteshan on itse asiassa semmoinen hyvin laaja-alainen metaboliahäiriö, eli oikeastaan se vaikuttaa ihan kaikkiin paikkoihin elimistössä. Eli siellä on tämmöinen matala-asteinen tulehdustila, mikä taas johtaa siihen insuliiniresistenssiin, mikä taas johtaa siihen insuliinin erittymishäiriöön. Ja ihan yhtenä esimerkkinä esimerkiksi, niin ruokahalun säätely aivoissa on riippumainen monista muistakin asioista, mutta myös insuliinista. Että tämä on rottakokeilla havaittu, että miten insuliini vaikuttaa siihen, miten ihminen aloittaa syömisen tai lakkaa syömästä. Ja miksi sitten diabetesta kannattaisi ehkäistä? Tämäkään ei varmaan ole teille mikään uutinen. Eli diabeteshan aiheuttaa retinopatiaa, munuaissairautta, hermosto-ongelmia. Sitten on nämä makrovaskulaarisairaudet. Diabetikosta 75% kuolee sydän- ja verisuonisairauksiin, amputaatiot ja sitten ehkä tämmöiset vähemmän tunnetut niin impotenssi ja dementia on tämmöinen aika uusi tunnistettu diabeteksen seuraus. Ja
Tämmöinen kansainvälinen konsortio on laajasta aineistosta laskenut, että diabetes lyhentää elämää keskimäärin 6 vuodella. Tämä on tietenkin, miten missäkin maassa varmaankin vaihtelee eri väestöissä riippuen siitä hoidon tasoista, mutta keskimäärin näin. Puhutaan siis vakavasta sairaudesta. Ja diabetes aiheuttaa arviolta 10-15% terveydenhuollon kustannuksista. Tästäkään meillä ei ole ihan tarkkaa tietoa, koska se on aika hankala laskea, että mikä maksaa mitäkin ja mikä johtuu mistäkin. Suomessa nyt se arvio on, että se on lähempänä sitä 15%. Ja tämä on aika paljon silloin, kun puhutaan sairaudesta, joka periaatteessa olisi aika pitkälti ehkäistävissä. Suomessa arvioidaan tällä hetkellä olevan noin 500 000 diabeetikkoa. Näistä 50 000 on tyypin 1 diabeetikkoja ja sitten valtaosa on tyypin 2 diabeetikkoja. Diagnosoituja on semmoinen 300 000 ja sen lisäksi arvioidaan, että noin 150 000 on vielä diagnosoimatonta, eli ihan tuolla vapaana elävä ihmisiä, joka ei tiedä tästä sairaudestaan. Joka vuosi tunnistetaan noin 25 000 uutta diabetikkoa. Tässä on itse asiassa pientä parempaa kehitystä, koska vielä muutama vuosi sitten se oli lähempänä 30 000 tähän uusien tapausten tunnistaminen. Ja tosiaan valtaosa näistä tulee sieltä työikäisestä väestöstä, koska sitä väkeä on niin paljon tuonne alle 64-vuotiaita, mutta toki diabetes on yleisempää sitten niin kuin tätä ryhmää kohti niin siellä iäkkäämmässä väestössä. Ja sen lisäksi, että meillä on nämä diabetestapaukset, niin on sitten tosiaan tätä diabeteksen esiasteita. Tässä on tämmöinen poikkileikkaustutkimus suomalaisaineistosta, tämä on vuodelta 2004, mutta suurin piirtein samat suhteet varmaan edelleen vallitsee, eli vajaa 3000 ihmistä mitattu. Ja siellä nähdään, että no ensinnäkin siis iän mukaan diabetes ja muut glukoositasapainohäiriöt yleistyy sekä miehillä että naisilla. Eli nämä punaiset on ollut sellaisia ihmisiä, jotka ovat tienneet jo sairastavansa diabetesta. Vihreällä on merkitty ne, jotka havaittiin tässä mittauksessa, kun näille ihmisille tehtiin sokerirasituskoe. Mutta sen lisäksi niin toi sitä turkoosi tuolla, niin markkeeraa niitä ihmisiä, joilla oli tässä glukoositasapainon häiriö. Ja sieltä nähdään, että se on siellä erityisesti vanhemmassa ikäluokassa, se on todella yleistä. Sitten vielä, jos katsotaan samassa aineistossa, kun on, ihmiset on jaettu painoindeksin mukaan. Painoindeksihän on hyvin tunnettu diabeteksen riskitekijä. Eli siellä, jos painoindeksi ylittää lihavuusrajan, eli tuo 30, niin siellä kaikki glukoositasapainon häiriöt yhteenlaskettuna, eli diabetes tai sitten nämä IGT tai IFG, niin siellä jo noin miehistä yli puolella on jonkunlainen häiriö ja naisistakin puolella. Eli erittäin tavallisesta asiasta on kysymys. Mitäs diabeteksen hoito maksaa? Siitä oli jo vähän puhetta, mutta tosiaan valitettavasti ihan tarkkoja tietoja meillä ei ole. Tätä Suomen tietojärjestelmät eivät hyvin helposti taivu siihen, että tätä asiaa saataisiin ihan tarkalleen selville. 2007 tehtiin semmoinen aika iso urakka, missä laskettiin kaikki kustannukset. Ja todettiin, että jos hoidetaan pelkkää tyypin 2 diabetesta, niin silloin se oli 1 300 € vuodessa yhden diabetikon hoito. Mutta niin sitten jo heti, jos oli komplikaatioita, niin kuin useimmilla on, ennen pitkää ainakin, niin se oli noin yli 4-kertainen tämä kustannus, melkein 6 000 € vuodessa. Eli aika isoista rahoista on kysymys silloin, kun puhutaan kymmenistä ja sadoista tuhansista ihmisistä. Ja sitten kannattaa muistaa tämä, että niin ne ei puhuta pelkästään terveydenhuollon kustannuksista, vaan puhutaan myös näistä muista, esimerkiksi aikaisempaan eläköitymiseen liittyvistä kustannuksista. Eli paljon rahaa on pelissä. Tähän jo viitattiin, että te toimitte semmoisen ryhmän parissa, mikä on ehkä tämmöistä haavoittuvampaa vielä kuin melkein mikään muu ryhmä Suomessa. Ja
On ihan tosi asia, että niin meillä on Suomessa aika isoja sosioekonomisia terveyseroja. Täällä on myös diabeteksessa sen suhteen asia on näin. Eli tällaisessa suomalaisessa väestöaineistossa, isossa aineistossa myöskin, niin diabeteksen elintapariskitekijät on ihan selvässä yhteydessä siihen sosioekonomiseen asemaan. Koulutustaso on yksi semmoinen selkeä riskiä vähentävä tekijä. Eli mitä enemmän koulutusta on. Ja tässä oli aika mielenkiintoinen tulos, että se ei ollut pelkästään tämä lihavuus, vaan siellä löytyy muutakin taustalta. Ja johtopäätöksenä myös tästä ja monista muista tutkimuksista, että näitä ehkäiseviä toimenpiteitä pitäisi kohdistaa huomioiden erityisesti näitä matalamman sosioekonomisen tason henkilöitä. Tämä slaidi kuvaa tämmöistä englantilaisaineistoa. Tässä on ideana se, että kun me todetaan diabetes tuolla hetkellä nolla, niin tosiaan se kehitys sinne on tämän ekstrapoloinnin mukaan alkanut jo 12 vuotta aikaisemmin. Eli tuossa vaiheessa, kun se diagnosointi tehdään, niin näiden haiman beta-solujen toiminnasta on menetetty jo puolet. Mutta toisaalta tämähän avaa meille tämän niin kuin ikkunan siihen preventioon. Eli siinä vaiheessa, kun havaitaan, että jotain häikkää on, niin meillä on mahdollisuus tehdä jotakin. Diabeteksen riskitekijöitä voidaan ajatella, että niitä on kahdenlaisia. Toiset on sellaisia, joille nyt ei juurikaan mitään voi tehdä. Eli ikä, sukurasitus, etninen tausta. Eli mennään tuonne, tai jos ihminen on kotoisin tuolta Kiinan, Intian, Lähi-idän suunnalta, niin silloin tämä geneettinen alttius on vielä korkeampi. Sitten on näitä metabolisen oireyhtymän tekijöitä, jotka myös niin kuin osoittaa riskiä saada diabetes. Sydän- ja verisuonisairaus olemassa oleva, sairastettu raskausdiabetes, matala syntymäpaino. Kaikki tämä on sellaisia, jotka auttaa meitä tunnistamaan niitä ihmisiä, jotka on riskissä saada diabetes. Mutta sitten meillä on nämä muutettavissa olevat riskitekijät, erityisesti elintapoihin liittyen, eli kuten mainittu, tämä liikapaino, lihavuus, erityisesti vyötärölle kertynyt rasva, vähäinen liikunta, epäterveellinen ruokavalio, joka paitsi että se altistaa lihavuudelle, niin se on myös itsenäistä vaikutusta vähän enemmän siitä tuossa myöhemmin. Tupakointi myös lisää riskiä saada diabetes. Sitten meillä on tämmöisiä muutamia uudempia mahdollisesti muutettavissa olevia riskitekijöistä, univaje, unihäiriöt, stressi. Nämä on aika semmoinen mielenkiintoinen kohde interventioille. En ole kyllä nähnyt vielä, että olisi kokeiltu, että miten se vaikuttaa, jos ihmisiä yritetään saada korjaamaan näitä ongelmia. Sitten nämä ilmansaasteet, ympäristön myrkyt mahdollisesti ovat osatekijänä siihen, että diabetes yleistyy maailmanlaajuisesti. Ja sitten on myös tämä mielenkiintoinen avaus, tämä suoliston bakteerit. Et siellä löydetään ihan selviä eroja näiden riski-ihmisten tai sairastuvien välillä. Mutta vielä sille asialle ei oikein osata tehdä mitään. Mutta hirveän kauan varmaankaan ei tarvitse odottaa ennen kuin sieltä kuullaan jotain. Ja nyt mennään sitten suoraan tähän tutkimusnäyttöön, kovaan tutkimusnäyttöön. Siis Suomi on edelläkävijä diabeteksen ehkäisytutkimuksessa maailmalla. Me teimme ensimmäisenä maailmassa randomoidun tutkimuksen, jossa testattiin tätä mahdollisuutta ehkäistä tyypin 2 diabetesta riskihenkilöillä pelkästään käyttämällä elintapaohjausta. Haalittiin kasaan 522 henkilöä, joilla oli IGT, eli jo aika tämmöinen pitkälle edistynyt sokeritasapainohäiriö, mutta ei vielä diabetesta. He olivat myös vähintään ylipainoisia ja keski-ikäisiä. Jaettiin heidät satunnaisesti 2 ryhmään. Toinen ryhmä sai tämmöistä ravitsemusneuvontaa, joka toistui 7 yksilötapaamisena ensimmäisen vuoden aikana ja sen jälkeen 3 kuukauden välein. Eli se oli hyvin intensiivinen tällainen ohjaus. Ja tarkoituksena oli
oman käyttäytymisen ja edistyminen, seuraaminen ja sitten niin kuin pienten muutosten tekeminen. Me tarjottiin myös kuntosalia, ihmiset saivat mennä sinne liikkumaan ja kaikenlaista muuta liikuntaa heille suositeltiin. Joka vuosi testattiin sitten, että onko diabetes puhjennut. Ensimmäisen vuoden aikana me nähtiin semmoinen 4,5 kiloa painonlasku täällä interventioryhmässä keskimäärin. Verrokikin laihtuivat melkein kiloon ihan vaan sillä, että he kävivät siellä ensin saamassa semmoisen yleisluonteisen neuvonnan. Ja se kävi, saivat labransa ja lääkärin käynnin. Ja sitten tämän koko seurannan aikana, 3,2 vuotta oli tähän meidän pääanalyysiin, tämä seuranta-aika, niin me haettiin 58% pienempi diabetesriski siellä interventioryhmässä verrokkeihin verrattuna tässä hyvin korkean riskin potilasryhmässä. Meidän tavoitteet tässä elintavoissa oli laihtuminen. Sitten meillä oli tämmöisiä ruokavaliotavoitteita, jotka perustui siihen, mitä me siihen aikaan tiedettiin. Se oli 90-luvulla, tiedettiin näistä diabeteksen riskitekijöistä. Eli oli rasvan määrä, tyydyttyneen rasvan, kuidun määrä. Sen lisäksi sitten yritettiin kannustaa ihmisiä liikkumaan ja meidän tavoite oli semmoinen noin puolisen tuntia vähintään päivässä tai sitten viikossa se sama summa, semmoinen 4 tuntia viikossa, semmoista reipasta liikuntaa. Ja tässä haluan korostaa, että tämähän ei ole mikään erityisruokavalio tai erityinen ohjelma, koska nämä on ihan samoja suosituksia, mitä me annetaan edelleen koko väestölle. Elintapatasollahan ihmisille kommunikoidaan tällaiset asiat, eli ihan pähkinänkuoressa niin enemmän liikettä, rytmiä ruokailuun, kasvikset kunniaan, täysjyvää, korvataan kovan rasvan lähteet, herkkuja harkiten, lautasmalli. Ja koko se ideologia tässä oli se, että vaihdetaan joku johonkin toiseen, ei niin, että pannaan nälkäkuurille, vaan tehdään joku asia toisin. Ja yksi analyysi osoitti, että itse asiassa ne, jotka menestyivät hyvin, ne söivät itse asiassa enemmän kuin aikaisemmin, eivät vähemmän. Söivät eri tavalla kuin erilaista ruokaa. Eli päätulos julkaistiin siinä 3 vuoden jälkeen, mutta sen jälkeen me haluttiin tietää, että mitä näille ihmisille tapahtuu, vaikka oli lopetettu tämä ohjaus. Ja sen takia me seurattiin näitä aluksi vuosittain, sitten 2 vuoden välein kutsuttiin näitä ihmisiä sinne laboratorioon. Ja tämä oli aika niin kuin mukava nähdä, että vaikka tämä meidän interventio oli niin kuin tässä kokonaisseuranta-aikaa verrattuna lyhyehkö, niin tämä ero näiden ryhmien välillä säilyi ja myös ne erot niissä elintavoissa, joita me myös mitattiin siinä. He edelleen tuolla 13 vuoden jälkeen niin söivät hieman eri tavalla ja liikkuivat vähän eri tavalla ja olivat hieman hoikempia. Ja näin tilastollisesti voitiin mallintaa, että tässä keskimäärin diabetes siirtyi 5 vuotta myöhemmäksi. Voi tietysti tuntua, että onko tämä nyt paljon vai onko tämä vähän, mutta jos on 5 diabeteksesta vapaata vuotta, niin se on sekä suuri säästö kustannuksista, sillä voi olla suuri vaikutus niihin komplikaatioiden kehittymiseen, ehtikö niitä tulla. Kerroin, että tarkoitus oli laihduttaa näitä ihmisiä, he olivat vähintään liikapainoisia, painoindeksi keskimäärin oli siellä 30 paremmalla puolella tässä ryhmässä. Ja suinkaan ei tavoiteltu sitä ihannepainoa, eikä ajateltu, että siihen pitäisi edes päästä. Tavoite oli siis 5% painonlasku. Ja noin keskimäärin meidän porukassa ensimmäisen vuoden aikana niin ihmiset pääsivätkin sinne. Ja tästä näkyy, miten se paino sitten pikkuhiljaa, niin kuin yleensä, kun laihdutustutkimuksessa erityisesti se lähtee siitä vähän nousemaan siinä seurannan aikana. Mutta vielä tuolla 10 vuoden kohdalla, mihin tässä nyt nämä analyysi jatkuu, niin meillä oli ero näiden ryhmien välillä ja interventioryhmäläiset olivat keskimäärin alle lähtipainonsa. Aika harva meistä voi sanoa, että on nyt alle sen painon, mitä oli 10 vuotta sitten.
Eli 5 tai 10 vuoden kohdalla 5% painonlasku lähtöpainosta oli edelleen 24% interventioryhmäläisistä oli saavuttanut sen, mutta myös verrokeista niin 17% oli onnistunut siinä. Ja se painonlasku tässäkin analyysissä niin ennusti todella hyvin sitä diabetesriskin alenemista. Eli ja ihan pelkästään se, mitä siellä ensimmäisen vuoden aikana tapahtui, joka olisi kaikkein intensiivisin interventiohetki. Eli tässä on nyt jaettu nämä ihmiset ryhmiin sen mukaan, mikä se heidän painon lasku oli siellä ensimmäisen vuoden aikana. Ja siellä nuo ihmiset, joiden paino laski 5 tai 10% ensimmäisen vuoden aikana, niillä oli selvästi pienempi diabetes-sairastuvuusriski koko ton seurannan 13 vuoden aikana. Mutta jos paino ei laskenut tai nousi, niin silloin se riski oli jo kaksinkertainen verrattuna niihin, joiden paino pysyi vakiona. Ja taas tilastollinen mallinnus näytti, että jos se 1 kilon tai 1% tässä aineistossa oli aika lailla sama asia, niin painonlasku ensimmäisen vuoden aikana jokainen 1 kilo tai 1% vähensi diabetesriskiä 7% siinä koko seurannan aikana. Eli kauaskantoisia vaikutuksia on mahdollista saada aikaan. Nyt on puhuttu painon laskusta niin paljon, että pitää kuitenkin mennä vähän taaksepäin. Painohan ei laske itsestään, vaan jotta paino laskee, niin silloin pitää muuttaa elintapoja. Ja tämä näkyy oikein hyvin tässäkin hankkeessa. Ensinnäkin niin, meillä oli nämä 5 tavoitetta. Jos me yksinkertaisesti laskettiin yhteen, montako 5 tavoitteesta saavutti, niin diabetesriski oli sitä pienempi, mitä useamman tavoitteen saavutti. Ja jos saavutti kaikki noin 5 tavoitetta, niin diabetesta ei tullut tässä porukassa kenellekään. Ja tosiaan, niin, mitä useamman näistä elintapatavoitteista saavutti, sitä paremmin paino laski. Tämäkin on ihan selvä merkki siitä, että elintavat edellä mennään. Ja jos niin kuin niissä tekee muutoksia, niin kyllä se paino laskee. Sitten meillä oli tämmöinen aika mielenkiintoinen havainto. Näistä ihmisistä on mitattu sitä ja tätä vuosien varrella. Ja me mitattiin myös heidän kognitio, eli muistitoimintoja. Tehtiin tämmöinen muistitesti, CERAD-testi. Ehkä joku teistäkin käyttää sitä työssään. Niin huomattiin sellainen, että näiden meidän elintapatavoitteiden saavuttaminen oli yhteydessä myös siihen, että mikä se on sen muistitestin tulos siellä seurannan aikana. Eli näyttäisi siltä, että paitsi että näillä meidän elintavoilla me ehkäistiin diabetesta, niin me ehkäistiin myös sitä ehkä muistin huonontumista siinä ajan kuluessa. Ja tosiaan, kun puhuttiin näistä sosioekonomisista terveyseroista, niin me katsottiin tässä meidän porukassa, että vaikuttaako se koulutustaso siihen, miten hyvin se interventio tehoaa. Toki meidän porukka, niin kuin aina tällaisissa, kun on vapaaehtoisista kyse, niin se on aina jonkun verran valikoitunutta. Mutta siellä pystyttiin kuitenkin jakamaan ihmiset luokkiin sen mukaan, että onko perustason koulutus vai sitten keskin tai sitten tämmöinen korkea-asteen koulutus. Ja tulos tästä analyysistä oli, että sillä ei ollut mitään merkitystä, että mikä sen ihmisen koulutustaso oli siihen, että miten hyvin hän onnistui sitä diabetesriskiään laskemaan siinä intervention tuella. Jos jotain, niin pikkuisen oli viitettä siihen suuntaan, että kaikkein korkeimmin koulutetut olivat kaikkein hankalimpia. Ja tästä tutkimuksesta vielä lopuksi, niin tässä on yksi oikea tutkimushenkilö, osallistuja, herra. Hänellä ei ollut mitenkään hirveän lihava siinä tutkimuksen alussa, mutta pikkuisen oli vatsaa kertynyt, 5 kiloa ylipainoa ja hänellä oli tosiaan sokeriarvot hieman koholla. Sitten siinä intervention aikana hän karisti nämä ylimääräiset kilot, sokeriarvot normaalistuivat
ja hänen kaikki nämä arvot parantuivat. Ja niin sitten mä kysyin häneltä, että niin, miten sä oikein teit tämän, että miten se nyt noin hyvin meni. Ja hän sitten hienosti summeerasi näitä asioita. Hän ensinnäkin tiesi, minkälainen sairaus diabetes on. Hänellä oli suvussa diabetesta. Hän ajatteli, että hän ei ainakaan haluaisi sitä saada. Hän tykkäsi siitä, että tavoitteet olivat realistisia ja niihin voi pyrkiä vähitellen, koska se interventio oli semmoista jatkuvaa. Ohjeet oli hyvin käytännöllisiä, mitä siellä keskusteltiin. Ja tosiaan ohjaus toistui useamman kerran, eli ei tarvinnut kerralla yrittää tehdä kaikkea, vaan ehti kypsytellä asiaa. Hän tykkäsi, kun hän sai positiivista palautetta ja hän ilahtui siitä, kun hän onnistui niissä tavoitteissa, mitä hän itselleen asetti. Hänellä oli tärkeänä tekijänä tässä puoliso, joka tuki häntä näissä elintapamuutoksissa. Ja ennen kaikkea hän sanoi, että hän tunsi olemassa tämmöinen very important person aina, kun hän tuli sinne klinikalle. Että häntä kuunneltiin, hän sai itse päättää, mitä hän haluaa tehdä. Mutta meidän tutkimus ei tokikaan ole ainut tällä saralla. Sen jälkeen, kun me julkaistiin, niin sieltä on tullut 100, 200 pienempää ja suurempaa hanketta. Ja osa niistä on isojakin, amerikkalainen tutkimus muun muassa. Ja kaikissa on ihan sama tarina. Jopa sama riskilasku. Että se oli huvittava, amerikkalaiset julkaisivat tuloksensa vuoden meidän jälkeen ja heillä oli täsmälleen sama riskin laskuprosentti, toi 58. Eli jos jostain asiasta on täysinäyttö, niin se on tästä. Preventiotutkimuksista me olemme siis oppineet joitain asioita, joita me sitten hyödynnämme nyt sitten näissä meidän nykyisissä aktiviteeteissa. Niin kuin jo mainitsin, niin tavoitteena on käyttäytymisen muutos. Tavoitteena ei ole se muutos riskitekijöissä tai niissä sokeriarvoissa, vaan pyritään muuttamaan käyttäytymistä. Ja siellähän on tärkeitä asioita tämä voimaannuttava työskentelytapa, keinona motivoiva haastattelu, näistä mä puhun vielä myöhemmin, jos jää aikaa. Sitten tämmöinen tavoitteiden asettaminen, seuranta, palaute, eli mitä konkreettisesti aikoo tehdä, oman käyttäytymisen seuranta, jotta tietää, että missä ne kehittämiskohteet on. Ja sitten aika tärkeä tämmöinen havainto on, että tämmöisen tehokkaan intervention pystyy toteuttamaan sekä yksilö, täällä face to face, että ryhmissä. Riippuu asiakaskunnasta, mikä sopii paremmin, riippuu resursseista. Ryhmäohjausta pidetään kustannustehokkaampana, tietysti sen pitää olla myös tehokasta ja sitten ihmisten pitää haluta osallistua siihen. Ja toinen tärkeä havainto on tämä, että se ohjaajan koulutustausta ei ole tässä oleellinen, että hyvin erilaiset ihmiset ovat saaneet aikaan niin kuin hyvin merkittäviä tuloksia. Niin kuin jossain puhutaan, pitääkö sen olla lääkäri, no ei todellakaan tarvitse olla, mutta se ei välttämättä sitten tarvitse olla ravitsemuksen liikunnan asiantuntija. Se voi olla kuka tahansa terveydenhuollon henkilö tai jopa sitten tämmöinen vertaistuki. Painonhallinta on aika oleellista diabeteksen ehkäisyssä, mutta varsin kohtuullinen painonlasku riittää vaikutusten aikaansaamiseksi. Ja näissä eräissä tutkimuksissa on havaittu, että se painonlasku ei edes ole välttämätön. Eli just tuolta Intiasta ja Kiinasta tulee näitä tuloksia, että koska siellähän ihmiset lähtökohtaisesti eivät ainakaan aikaisemmin olleet samalla tavalla ylipainoisia kuin länsimaissa, niin ne on nämä elintapamuutokset, mitkä riittää. Liikunta. Amerikassa tavoite oli 2,5 tuntia, koska siellä selkeästi liikutaan vähemmän kuin Suomessa. Meidän tavoite oli 4 tuntia ja kyllä me siitä pidetään kiinni, että se on se, mikä tehoaa.
Kaikki liikunta on hyödyksi. Se voi olla aerobista, se voi olla lihaskuntoa. Meillä oli meidän tutkimuksessa aluksi hypoteesina, että pitäisi olla lihaskuntoharjoittelu, että se niin kuin auttaisi, että lihakset käyttää sitä sokeria pois sieltä ja se olisi tehokasta. Mutta mitään tämmöistä varsinaista ei sitten kyllä havaittu, eli kaikki toimii. Hyötyliikuntaa unohtamatta. Mutta tosiaan, että se ei ihan semmoista lössyttelyä voi olla se liikunta, että kyllä siinä vähän pitää rasittua. Reipas kävely on se, niin kun, se minimi, että ihan kaikki niin kun ulkona oleskelu ei ole kuitenkaan sitten semmoista liikuntaa. Ruokavaliosta. Tietysti kun eri maissa tehdään tutkimuksia erilaisissa ruokakulttuureissa, niin me on vähän erilaiset tavoitteet, mutta kyllä jonkunlainen konsensus on tästäkin asiasta. Eli erityisesti Amerikassa painotettiin tätä kokonaisrasvaa. Meillä se ei ollut ihan niin tärkeä, mutta ajatus on, että rasvan määrä on hyvä pitää kohtuullisena, koska se tukee painonhallintaa. Sen sijaan suhtaudutaan aika niin kuin tiukasti näihin tyydyttyneeseen ja transrasvaan myös diabeteksen suhteen. Samoin sokeria ja valkoista viljaa kannattaa karsia mahdollisimman niukaksi. Sitten suositaan täysjyvää ja kuitua. Siis nykyään kun on ehkä on vähän hiilihydraattiset ruokavaliot ja niin kun sitä viljoja vältellään, niin aika harvasta asiasta on niin selkeä tutkimus näyttää kuin täysjyvän viljan ja viljakuidun suotuisista vaikutuksista diabeteksen ehkäisyyn ja ihmisen metaboliaan noin yleensä ottaenkin. Sitten on tietysti nämä kasvikset, hedelmät, vihannekset, marjat, palkokasvikset, pähkinät. Sienet, että mitä vaan nyt oman ruokakulttuuriin kuuluu. Ja tosiaan meillä Suomessa me puhutaan Itämeren ruokavaliosta, joka on periaatteessa vähän tämmöinen modifioitu Välimeren ruokavalio, eli sama idea, mutta käytetään näitä meitä lähellä olevia elintarvikkeita. Mutta sitten ihan nämä samat pääpiirteet voi kyllä toteuttaa ihan minkälaisella peruskulttuurilla hyvänsä. No niin, mä siirron sitten sinne käytännön ehkäisypuolelle, mutta tässä vaiheessa niin haluaako joku kysyä tai kertoa jotain? No, sitten lopuksi päästään juttelemaan enemmän, niin jos ei nyt vielä herännyt mitään. No niin, eli sitten niin katsotaan näitä käytännön kokemuksia. Onko täällä joku semmoinen, joka on ollut mukana DEHCO-hankkeessa tai D2D:ssä? Siellä on yksi. Missä olit? No niin, hienoa. Sulle on hanke on tosi tuttu. Onko kaikki muut kuulleet tyhjentävästi DEHCOsta ja D2D:stä? No niin, taas käydään läpi vähän niin kuin pääpiirteissäin, koska mä uskon, että tämä on myöskin semmoinen, josta niin kuin te voisitte siinä omassa työssänne hyötyä, löytää sieltä niin kuin ideoita ja mahdollisuuksia. Ja DEHCOlla ja D2D:llä on Diabetesliiton alla hyvät nettisivut, eli sinne voi mennä katsomaan, että niin, minkälaisia tuotoksia ja materiaaleja siellä on, niin saa niin kuin, lisätukea. Mutta tosiaan niin DEHCOn kansallinen diabetesohjelma, se oli voimissaan tuossa 2000-2010, eli silloin se oli aktiivisena. Eli koska Suomessa ei ollut kansallista diabetesohjelmaa sitä ennen, niin Diabetesliitto päätti pistää pystyyn ja koordinoida tällaisen. Ja THL, eli silloin oltiin vielä KTL, Kansanterveyslaitos, niin me oltiin siinä mukana yhteistyökumppanina ja tekemässä arviointia ja muuta. Ja tämä DEHCO ja erityisesti tämä sen
No DEHCO oli valtakunnallinen, mutta niin DEHCOn osana tehtiin tämä pilottihanke T2D-listä DEHCOn diabeteksen ehkäisyhanke. Ja niin sekin oli, vaikkei valtakunnallinen, niin mittakaavaltaan ihan maailmanlaajuisesti niin todella iso. Eli siinä oli 5 sairaanhoitopiiriä mukana, 110 terveyskeskusta, 110 kunnallista työterveyshuoltoa, 100 yksityistä työterveyshuollon palvelun tarjoajaa. Ja väkimäärähän näillä alueilla oli semmoinen 1,5 miljoonaa, eli tämä oli se kohderyhmä. D2D:ssä niin päätavoitteena oli selvittää, että onko diabeteksen ehkäisy mahdollista toteuttaa perusterveydenhuollon toimintana. Kun meillä oli tämä tulokset näistä ehkäisytutkimuksista, joo, ihan kiva, mutta pystyykö sen tekemään sitten siellä oikeassa elämässä, oikeassa arjessa. Sitten tavoitteena oli myös lisätä väestön tietoisuutta diabeteksesta ja lihavuudesta, niiden riskeistä, juurruttaa tämmöistä seulonta- ja interventiot perusterveydenhuoltoon semmoisella organisoidulla tavalla ja kehittää uusia malleja ehkäisevään terveydenhuoltoon kaiken kaikkiaan. DEHCOsta voisi puhua vaikka niin kuin koko aamupäivän, mutta niin mennään nyt hyvin nopeasti. No, D2D siis kohdistui ihmisiin, joilla on kohonnut riski saada tyypin 2 diabetes. Näissä kliinisissä tutkimuksissa yleensä tehtiin verikokeita ja tunnistettiin niiden avulla sitten ihmisiä, joilla oli verensokerit vähän koholla. Mutta niin se ei ole erityisen käytännöllistä sitten, kun halutaan tavoittaa isoja ihmismääriä ja seuloa sieltä niin kuin väestöstä esiin ne ihmiset, jotka sitä tukea eniten tarvitsisivat. Ja sen takia kehitimme tämmöisen diabetesriskitestin, joka ulkomailla kulkee nimellä Find Risk. Onko tuttu? Käyttääkö joku työssään? Käsi ylös, kuka käyttää joskus? Ei kukaan? Oh, hyvä. No niin, tässähän on sitten semmoinen, jonka luulen, että olisi siellä teidänkin työssänne aika hyvä työkalu käyttöön. Eli diabetesriskitesti, joka tämän, siis se on lomakemuodossa ja se on Diabetesliiton sivuilta, löytyy hyvin helposti. Sinne kun menee, niin se voi netissä tehdä tämän testin. Ja filosofia tämän taustalla oli se, että niin, halutaan tämmöinen testi, jonka pystyy tekemään ilman, että siihen tarvii mitään erilaisia välineitä, laboratoriokokeita, koulutettua henkilökuntaa. Eli se voi pistää vaikka sinne maitopurkin kylkeen ja ihminen osaa itse kotona aamupalapöydässä katsoa niin kuin näitä asioita, että mitenhän nämä minun kohdalla on. Ja sinne haluttiin myös sellaisia asioita, joille ihminen pystyy tekemään itse jotain. Eli sillä ajatuksella, että ei pelkästään tunnisteta riski-ihmisiä, vaan annetaan myös pikkusen vinkkiä siihen suuntaan, että mitä voisi mahdollisesti tehdä sille asialle. Tämä perustuu väestöaineistoihin, eli tässä on kyllä ihan vankka tiede takana, eli otettu FinRiski-aineisto, sieltä skannattu riskitekijöitä ja testattu, että minkälainen kombinaatio riskitekijöitä antaa meille hyvän ennustemallin diabeteksen kehittymiselle 10 vuoden aikana. Eli sinne riskitestiin valikoitui nämä ikä, painoindeksi, vyötärön ympärys, liikuntatottumukset yhdellä kysymyksellä, liikutko 1,5 tuntia päivässä, ravitsemus, mutta vain yksi kysymys, syötkö päivittäin kasviksia. Verenpainekysymys muoto on, että käytätkö verenpainelääkkeitä tai oletko joskus käyttänyt verenpainelääkkeitä. Sitten kohonnut verensokeri, jos joskus on mitattu, tämä kattaa esimerkiksi se raskausdiabeteksen tai jossain terveystarkastuksessa on havaittu, koska kyllähän se kertoo, että jos joskus on ollut verensokeri koholla, niin se on hyvin todennäköistä, että se on joskus myöhemminkin. Ja sitten tämä diabetes suvussa, jolla haetaan sitä geneettistä taustaa. Ja tosiaan niin sieltä Diabetesliiton sivulta tämä löytyy. Ja siinä kun vastailee näihin kysymyksiin, niin sieltä saa tämmöinen yhteissumman näistä pisteistä ja niin siellä sitten annetaan arvio siitä, että kuinka todennäköistä, että tällaisilla pisteillä sairastuu diabetekseen 10 vuoden aikana. Siellä kääntöpuolella on sitten vähän ohjeistusta siihen, että nyt kun on havainnut sen riskin, niin että mitä sille asialle mahdollisesti voisi tehdä. Erinomainen puheeksiottoväline.
No niin, siis T2T-käytännössä, siellä terveydenhuollossa, kun ihmiset tulevat jostain syystä vastaanotolle, niin nämä hoitajat ja lääkärit, heillä oli näitä riskitestejä siellä, täytetäänkö myös tämä, ja sitten katsottiin, että mikä se riski on. Tai sitten riskitesti oli jaossa messuilla, tai se voitiin julkaista lehdessä. Apteekit oli hyvin tärkeä yhteistyökumppani, että siellä sitä jaettiin, ja yleensä ottaen levitettiin sitä sinne väestölle. Ja viimeksi kun kuulin, niin ainakin 1 000 000 suomalaista oli sen jo täyttänyt. Ja sen jälkeen sitten siellä terveydenhuollossa niin hoitajan kanssa täytettiin lomakkeita, jotka riittyivät tähän evaluaatioon. Otettiin verikoke, tehtiin glukoosirasituskoe niille ihmisille, joilla niin kuin oli sen tietyn rajan ylittävä pistemäärä tuossa riskitestissä. Lääkärin käynnille ihminen lähetettiin vain, jos se oli tarpeen. Muuten tämä oli ihan hoitajavetoista toimintaa, sillä tavalla niin kuin hyödynnettiin sitä hoitajien asiantuntemusta tässä. Sitten tarkoitus oli, että ne ihmiset ohjautuisi erityisesti näihin elintaparyhmiin, mitä siellä terveyskeskuksissa tarjottiin. Jos ei sellainen sitten kiinnostanut sitten yksilöohjaukseen, tai myös jotkut ihmiset mieluummin tekee itsekseen asioita. Ja sitten tärkeässä osassa oli ne kaikki, mitä siellä seudulla muuten tapahtuu, eli siellä jos on laihdutusryhmiä, erilaiset järjestöt tarjoaa toimintaa, muita tupakkaryhmiä, liikuntaryhmiä, tämmöisiä ite-ryhmiä, niin kaiken kanssa tehtiin yhteistyötä, jotta niin saatiin tämä niin kuin paketti kasaan. Vuoden päästä sitten katsottiin, että miten oli niin kuin käynyt näille ihmisille. Ja tähän se tunnistettiin noin 10 000 korkeariskin ihmistä näissä alueilla niin kuin näissä kontakteissa, joille sitten tarjottiin sitä interventiota. Evaluaatiotiedon keruu ei ole ihan yksinkertaista perusterveydenhuollossa, koska siellä on muutakin tekemistä kuin täytellä blankettia ja lähettää niitä postissa jonnekin. Eli tämä evaluaatiotietoa onnistuttiin keräämään vajalta 3 000 ihmiseltä, mikä on sekin jo aika iso porukka. No, yksi tärkeä tulos oli, että tähän aikaan niin ihmiset eivät niihin ryhmiin sitten kuitenkaan päätyneet, mutta syytä oli sekä sysissä että sepissä. Siis ryhmäohjaus ei ehkä nykyäänkään ole joka paikassa sillä tavalla hyödynnetty menetelmä. Siihen on rakenteellisia ja kaikenlaisia esteitä. Muun muassa työssä käyvät ihmiset eivät voi tulla päivisin ryhmiin, jolloin silloin on järjestettävä, että ryhmiä on illalla. Yksilökäyntejä tehtiin runsaasti, eli ohjauskäyntejä toteutui keskimäärin 2,9, melkein 3 käyntiä per ihminen. Painonlasku oli keskimäärin runsas kilo sen 1 vuoden jälkeen, eli selvästi vähemmän kuin tässä DPS-tutkimuksessa, mutta kuitenkin ihan tämmöinen niin kuin suhteellisen hyvä tulos näin isossa potilasmäärässä, ja 17% laihtui sen 5% vuoden aikana. Siellä myös havaittiin, että mitä useampi ohjauskäynti oli, sitä paremmin nämä ihmiset laihtuivat. Eli ohjauksella selvästi oli väliä. Ja sitten kun tässä porukassa katsottiin myöskin tätä painonlaskuasiaa, niin niiden joukossa, jotka saavutti sen 5% painonlaskun, niin diabetesta oli noin 70% vähemmän kuin niiden joukossa, jotka oli siellä baselineissa ja vuoden kohdalla niin kuin suurin piirtein samassa painossa. Ja riski oli selvästi suurempi vielä niillä, joilla paino nousi edelleen. Eli tässäkin aineistossa nähdään se, että se painonlasku on hyvä markkeri sille riskin alenemalle, vaikkakin se tapahtuu sitten niiden elintapoja muuttamalla. Haluaisi joku kysyä DEHKOsta, D2D:stä jotain tai kertoa? Hyvä. Sitten voidaan mennä tähän. Hyvä. Joo, ei pelkästään liittyen tuohon tutkimukseen, vaan ylipäätänsä näihin, niin tupakoinnista ei puhuta käytännössä juurikaan. Että onko se sitten pienempi se merkitys vai mistä syystä ei? Tupakoinnin
niin kuin ehkäisy on, se on periaatteessa sen verran vanhempi asia jo, että sen niin kuin pitäisi olla jo aika sisäänrakennettu sinne systeemiin, että silloin, että tupakoitsijoille otetaan se tupakointi puheeksi. Te olet ihan oikeassa, että se on asia, joka pitää huomioida, että tupakointi on riski erityisesti ihmisille, jolla on diabetes tai prediabetes. Että se on hyvä muistaa. Että D2D:ssä oli tosiaan tupakasta vieroitusryhmiä ja ajateltiin, että se on sitten se väylä, missä se asia hoidetaan. Eli siihen siis kannustetaan, ajatellen juuri, että monesti kun verenpainetta vaikka hoidetaan, niin unohtuu suolan käyttö ja sellaiset perusasiat, mitkä niin oletetaan, että nämä joo on hoidossa, mutta kyllä, kyllä ehkä ei kuitenkaan muisteta. Joo. Eli aina kannattaisi vähän tämmöistä checklistiä olla, että mitkä ne olikaan ne asiat, jotka täytyy tässä kohti muistaa. No sitten mä ajattelin kertoa vähän tämmöisestä toisesta hankkeesta, mitä me ollaan tehty yhteistyössä niin kuin tämmöisen. Tässä tapauksessa voi sanoa kenttätoimijan kanssa. Meillä on myös tässä, kun me ollaan keskustellut, niin meillä on myös tämä pilottitutkimuksen käsite on meillä mennyt aina vähän sekaisin tässä hankkeessa. Mutta tosiaan, me tehtiin tämmöinen diabeteksen seulonta- ja ehkäisytutkimus suomalaisessa ilmailualan yrityksessä. Tämä yritys on iso työnantaja, tai oli silloin vielä isompi, nythän se on vähän pienempi kuin oli silloin. Mutta se oli niin iso, että joka vuosi viidesosa, eli noin 1500 ihmistä kutsuttiin terveystarkastukseen. Ja tässä firmassa niin oli erittäin aktiivinen työterveyshuolto. Siellä oli muutama lääkäri ja sitten tämä johtaja oli hyvin kiinnostuneita tästä D2D:stä ja näistä ehkäisyhankkeista. Ja lähestyivät meitä, että haluaisi tehdä tälle asialle nyt jotain siellä heidän omassa työterveyshuollossaan. Ja niinpä niin vuonna 2006 tämä diabetesriskin ja sitten vaskulaaririskin testaaminen lisättiin sinne heidän niihin säännöllisiin terveystarkastuksiin. Osallistujat myös saivat työterveyshoitajan tai lääkärin ohjausta sen mukaan, että mikä se riskiprofiili siellä oli. Eli kaikki sai sitten sitä neuvontaa. Sen lisäksi niin ne, joilla oli, todettiin kohonnut diabetesriski, joko tämän diabetesriskitestin tai sitten verensokeriarvojen perusteella, niin heille tarjottiin sitten vielä erikseen tämmöistä tehostettua neuvontaa, joka oli sitten myöskin niin kuin yksilö- tai ryhmäohjausta. Ja tosiaan mittaukset tehtiin alussa ja noin kolmen vuoden kohdalla kutsuttiin uudestaan nämä samat ihmiset testeihin, että miten toimiko tämä. Ja työsuojelurahasto rahoitti tätä hanketta. No ensinnäkin, mitä siellä havaittiin, siis nämä oli työssä käyviä ihmisiä ja no tässä yrityksessä niin heillä on tapana sanoa, että semmoista ammattia ei olekaan, mitä ei olisi edustettuna siellä heidän firmassa. Eli se, mikä näkyy meille ehkä asiakkaille päälle, niin se on vain pieni osa siitä, että minkälaista porukkaa siellä on töissä. Mutta toki ovat työssä käyviä ihmisiä, eli niin kun se jo hieman säätelee sitä heidän sosioekonomista asemaansa. Mutta riskitestin perusteella niin 70% tästä työikäisestä väestöstä, niin heillä oli matalahko riski saada diabetes, eli ei ollut varsinaista ongelmaa siinä, että kiitos näkemiin. Ja 30% sitten tunnistettiin tämmöiseen kohonneen tai korkean riskin ihmisiksi. Eli 30% on kuitenkin aika paljon. Kohtuullisen suuri osuus. Ja sitten näille ihmisille tarjottiin sitä tehostetumpaa interventiota. Mutta kaikki osallistuvat, koko tämä 100% osallistui sitten niihin seurantamittauksiin myöskin. Tai heidät kutsuttiin, 100% tokikaan osallistunut. Mutta. Ja koko ryhmässä niin miesten paino nousi keskimäärin vajaa 0,5 kiloa ja naisten yli kilon 2,5 vuoden seurannan aikana. Tämä on se valitettava totuus. Näin tilastojen mukaan me kaikki lihotaan se 0,5 kiloa vuodessa.
Se on. Näin se vaan menee. Ja sille toki toivotaan, että pystytään tekemään jotain. Mutta niin erityisesti nämä miehet, jotka oli siis tunnistettu olevan siellä riskissä ja kutsuttiin interventioihin, puolet muuten halusivat tulla siihen tehostettuun interventioon, mikä on aika hyvin, kun on työssä käyvistä ihmistä kyse, niin erityisesti miehet tarttuivat sitten asiaan. Eli heillä nähtiin näitä pienenemistä näissä riskitekijöissä. Naisilla ei niinkään. Eli he kyllä mielellään keskustelivat elintavoistaan, mutta se ei sitten johtanut ihan paljon mihinkään. Yksi tärkeä syy siihen oli se, että no, ilmailualan yrityksessä naiset ovat ehkä pikkuisen erilaisia profiililtaan kuin monissa jossain muissa, ovat sillä tavalla näköisellä, niin heillä riskitekijätasot jo alussa oli keskimääräistä matalammat, eli selvästi pienemmät kuin väestössä keskimäärin. Eli silloin, jos ei ole tilaa muutokselle, niin eipä sitä muutoksia ihan hirveästi niin kuin voi saada aikaan. Sekin on aika tärkeä läksy. Tässä oli tätä mennyttä aikaa. Onko nyt jollain jotain kommentoitavaa, kysyttävää? Otetaanko kuitenkin kaikki nousee ylös ja pyörittää harteita? Sitten saa istua. Eli mitä me tällä hetkellä nyt tehdään täällä THL:ssä? Siis mehän ei voi mennä se yleensä ottaen, niin me ei mennä kentälle ja siellä ruveta tekemään asioita niin kuin valtakunnan tasolla, että se ei ole meidän tehtävä. Mutta meidän tehtävä on tehdä tutkimuksia, tehdä tämmöisiä kokeiluja, selvittää, että mikä toimii, ja sitten sen jälkeen kertoa sitä viestiä eteenpäin, että niin, sitten ne, jotka oikeasti siellä kentällä hoitaa näitä asioita, niin voisi ottaa onkeensa näistä löydöksistä. Ja mä kerron nyt ihan lyhyesti tämmöisestä juuri meillä aivan käsillä olevasta hankkeesta. Se on tämmöinen EU-rahoitteinen Feel for Diabetes. Kyllä EU rahoittaa edelleen, on hyvin paljon niin kuin kiinnostunut diabeteksen ehkäisystä, vaikka sitä nyt on tehty tässä jo jonkun aikaa, mutta silti se on edelleen tärkeä ongelma tuolla Euroopan tasolla ja myös Suomessa. Feel for Diabetes, Suomessa kutsumme sitä fiilikseksi, kuten nimenä, aika hankala käyttää lauseessa tuota varsinaista nimeä. Eli fiiliksessä niin meidän ajatus on se, että niin vaikka se diabetes yleensä todetaan siellä keski-iässä, niin kehitys siitä diabetesta kohti on alkanut jo paljon aikaisemmin. Ja tästä syystä niin myös ne ehkäisytoimet pitäisi aloittaa jo paljon aikaisemmin. Eli Feel for Diabetes tai Feeliksen tavoitteena on kannustaa lapsiperheitä terveellisiin elintapoihin tyypin 2 diabeteksen ehkäisemiseksi. Tässä on mukana 6 Euroopan maata. Ne on vielä vähän tämmöisellä niin kuin taloudelliselta tilanteeltaan hieman erilaisia. Eli siellä on Unkaria, Bulgaria, sitten on Kreikka ja Espanja ja sitten on Suomi ja Belgia, tämmöiset vähän parit ehkä. Ja ajatuksena tässä oli se, että niin mennään semmoiselle alueelle tekemään tätä hanketta, joka on sosioekonomiselta asemaltaan meillä Suomessa nyt keskiarvon alapuolella, mikä tarkoittaa meillä sitä, että siellä alueella keskimääräinen koulutustaso on matalampi kuin Suomessa keskimäärin ja työttömyystaso on korkeampi kuin Suomessa keskimäärin. Eli tässä nyt ei varsinaisesti kohteena mikään ole niin kuin todella mikään erityisryhmä, vaan että ei tehdä niin kuin kaikissa tarjota tätäkin interventiota niille ihmisille, joilla on jo
jo kaikki muutkin mahdollisuudet kohentaa elintapoja. Eli me tehdään yhteistyötä tuon Satakunnan ammattikorkeakoulun kanssa. Tämä on myös ajatuksena se, että me voitaisiin tehdä jotain asiaa, joka jää elämään sitten. Että se on mahdollista toteuttaa senkin jälkeen, kun hankerahoitus päättyy. Eli meillä on nämä kunnat mukana, Pori, Luvia, Nakkila ja Rauma. Ja ihan pähkinänkuoressa se ajatus on sellainen, että mennään alakouluihin. Siellä ei niin kuin sen kummemmin sitten tunnistella mitään riskejä, vaan siellä on opettaja näillä alueilla, se opettaja, joka on halunnut lähteä tähän mukaan, koulut, jotka on halunnut lähteä mukaan, niin opettajat siellä koulutyössään tuovat esille näitä asioita liittyen terveellisiin elintapoihin sillä tavalla, että se viesti menee myös sinne koteihin. Tämähän meillä Suomessa ei ole mikään uusi asia. Meillähän on tehty tätä vuosia ja uusi opetussuunnitelma on nyt just tänä syksynä kehitetty, jossa näitä asioita myös painotetaan terveyden edistämistä, kaikenlaista terveellisyyttä. Juuri kuultiin, että lasten liikuntasuosituksia on hilattu ylöspäin, että me ollaan kyllä sille etulinjassa. Tilanne ei ole sama esimerkiksi Unkarissa, Bulgariassa ja Kreikassa. Että vähän tasapainotellaan tässä. Mutta kaiken kaikkiaan me ollaan rekrytoitu lähes 1500 perhettä näistä alakouluista. Perheet ovat täyttäneet erilaisia kyselylomakkeita. Ja siis tämä lapsi ja lapsen kautta koko perhe on niin kuin sen intervention kohteena. Mutta näiden perheiden joukosta ollaan riskitestin perusteella tunnistettu sitten kohonneen diabetesriskin vanhempia. Eli nämä vanhemmat on tietysti vähän nuorempia kuin meidän preventiohankkeissa yleensä. Ne on lapsiperheiden isiä ja äitejä. Mutta sieltä on kuitenkin niin kuin löytynyt näitä ihmisiä, joilla on riskitestissä kohonneet arvot. Ja myös niin löytyy tämmöisiä, että laboratoriokokeissa on sitten nähty, että siellä on sitä niin kuin pastosokeri koholla. Ja tässäkin ajatuksena on se, että kun me annetaan interventio tälle kohonneen riskin ihmiselle, ja interventiossa koko ajan pidetään mukana tämä perhekäsite, perheasia, niin se vaikuttaa sitten siihen koko perheen hyvinvointiin. Ja sitten ehkä lapset, jotka näillä lapsilla on nyt luultavasti sitten sukurasite saada diabetes, koska heidän vanhemmillaan on tämä diabetesriski, niin ehkä pystytään vaikuttamaan siihen heidän kehityspolkuunsa, ei kohti diabetesta, vaan kohti terveyttä, aikuisuutta ja vanhuutta. Fiiliksestä niin tuloksia ei saada vielä, menee 2-3 vuotta, että nyt meillä interventiot pyörähtää käyntiin 2 viikon päästä, että siellä tehdään tämmöistä ryhmämuotoista interventiota näille riskivanhemmille. Kerron toisesta. Tämä on myöskin juuri käynnistymässä oleva hanke. Tämä on tätä strategisen tutkimusneuvoston rahaa, mitä nyt tehtiin tämmöistä apurahauudistusta. Hallitus on nyt kovasti kiinnostunut teettämään hyödyllistä tutkimusta. Niin, semmoista, joka on suoraan antaa vastauksia semmoisiin kysymyksiin, mitä tuolla poliitikot ja terveydenhuolto ja kaikki muut esittävät. Okei, me olemme nyt vastanneet tähän haasteeseen ja niin meidän konsortio, iso konsortio, jota johdetaan tuolta Kuopiosta, niin sai rahoitukseen tämmöiseen jälleen uuteen diabeteksen ehkäisyhankkeeseen, jonka nimi on Stop Dia. Sitä tullaan tekemään Etelä-Karjalassa, Päijät-Hämeessä ja Pohjois-Savossa, eli näissä sairaanhoitopiireissä. Ja meillä on hyvin vankka tämmöinen yhteistyöverkosto siinä, että on nämä järjestöt ja sitten Väestöliittoa, Kuluttajaliittoa, apteekkareita, maaseutuvirastoa. Siis ihan on hyvin pyritty perkaamaan, että ketkä kaikki me haluttaisiin mukaan tähän asiaan. Koska sehän on selvää, että tämä diabetesongelma ei ole terveydenhuollon ratkaistavissa, vaan siinä tarvitaan hirveän paljon niin kuin yhteistyötä eri toimijoiden välille. Ja Stop Dia,
Joku voisi kysyä, että niin, on, mitenkäs tämä nyt poikkeaa D2Dstä, tai tässäkö sitä taas pyörää keksitään urakalla uudestaan, kun kerta saadaan rahaa siihen. No, hahmotamme tämän, että sehän, se ei varmaan kannata. Niin tässä on nyt, ajatellaan, että tehdään hyvin aktiivisesti ja näkyvästi toimia kolmella tasolla. Eli meillä on nämä yksilöt, tunnistetaan kohonneen sairastumisriskin yksilöitä ja annetaan heille interventioita. Tämä tapahtuu siellä perusterveydenhuollossa osin. Mutta myös muokataan näitä elinympäristöjä sellaisiksi, että ne tukee terveellisiä elintapoja. Ja sitten vielä on tämä kolmas taso, eli rakennetaan tämmöinen malli, miten yhteiskunta voi tukea elintapamuutoksia. Ja tietysti tämä nykyään on muotisana tämä digitalisaatio, hieman ärsyttävästikin ehkä, mutta tässä nyt ajatellaan, että siitä olisi oikeasti hyötyä. Eli ihan kaikilla tasoilla hyödynnetään tämä tietotekniset mahdollisuudet siinä, miten me tunnistetaan riski-ihmiset, hoidetaan evaluaatiot, hoidetaan interventiot. Ja meillä on tässä tämmöinen randomoitu tutkimus. Meidän tavoite on saada mukaan 10 000 ihmistä, 10 000 riski-ihmistä näillä alueilla, mikä on suuri tavoite, mutta uskomme, että se on hoidettavissa. Kolmas osa heistä ei saa mitään apua juuri nyt. Heiltä vaan kerätään tietoa ja kerrotaan, että odottakaa vuoden verran ja sitten niin alkaa teidän kohdalla tapahtua. Kolmas osa saa tämmöisen perinteisemmän ryhmäinterventio on terveydenhuollossa, eli terveydenhoitajat koulutetaan siellä pitämään näitä elintaparyhmiä. Meillä on siinäkin vähän uutta kulmaa, että meillä on vankka psykologia siellä taustalla, että mietitään, että mikä se nyt olisi, miten kustannustehokkaasti hoidetaan tämä asia. Ja sitten niin kaksi kolmasosaa tästä porukasta, myös nämä ryhmäihmiset ja sitten yksi kolmasosa pelkästään saa tämmöisen siis APSin. Siis tämmöistä digitaalista interventiota, jossa ihminen tämmöisen kommunikoi tämän teknisen sovelluksen kanssa. Ja toivomme, että kehitämme semmoisen sovelluksen, joka sitten oikeasti saa aikaan näitä muutoksia. Ja tosiaan, koska tämä on tätä strategista rahaa, niin kaikki nämä, mitä tässä kehitetään, tulevat olemaan sitten käytössä jatkossa. Tämä on lyhyt hanke, että kestää vain 3 vuotta, eli ne tuotokset ovat jopa yllättävänkin nopeasti käytössä. Ja tämä on vielä semmoinen avoin. Eli akatemian sivuille kun menee, niin sinne meidän pitää kirjoittaa narratiivia koko ajan siitä, että mitä ollaan tekemässä. Että kaikki saa lukea, että mihin verorahoja käytetään. Eli tavoitteena on, että ei tule raporttia, joka pölyttyy hyllyllä, vaan oikeasti tämmöisiä toimivia keinoja. No tosiaan digiteknologiasta jo mainitsin, eli sillä on tässä vankka rooli. Monet teistä ehkä käyttääkin jotain aktiivisuusrannekkeita ja tällaisia, niin tiedätte idean. Mutta sitten halusin nostaa vielä tämän yhden työpaketin, jossa mietitään sitä ympäristöä, että miten siitä. Ja siinä on tämmöinen tuuppaus. Onko tuttu sana nudging tai tuuppaus? Onko tullut vastaan jostain? Hyvin hot topic. Eli perinteisestihän me ollaan järjestetty kampanjoita, että käytä portaita, näin lisää terveyttäsi ja voit elää 100-vuotiaaksi. No, tänä aamuna huomasin, että tämä oli meidän portaita. Minä kun kävelin töihin, niin no, porraskampanja on tulossa. Mutta tässä niin se tuuppauksen idea on se, että ihmistä tuupataan oikeaan suuntaan ilman, että se itse hoksaakaan, että mistä tässä oli kysymys. Eli ei mennä se niin kuin terveysvaikutukset edellä, vaan siinä on joku muu. Toi kuva ehkä kertoo aika hyvin tämmöisen yhden idean, että niin mitä se voi olla. Eli tästä niin kuin, tätä ihan jännityksellä odotan ja ehkä hieman myös kauhulla, koska rekrytointi alkaa tammikuussa ja interventiot käynnistyy maalis-huhtikuussa, niin tekemistä on tiedossa. No niin, diabeteksen ehkäisystä on siis puhuttu viimeiset 15 vuotta. Meillä on DEHCO, D2D, monia muita hankkeita siinä
ne on tuossa kuvassa kuvattu näitä ja muita, mitä me ollaan tässä tehty. Mikäs tämä tilanne nyt on? Niin kuin joku voisi sanoa, että eikö tämä ongelma ala jo pikkuhiljaa ratketa, kun siihen pistetään noin paljon aikaa ja vaivaa ja resurssia. Diabetes on tosiaan niin se on siitä hankala sairaus, että niin me ei täsmälleen tiedetä, paljonko diabeetikkoja Suomessa on, koska meillä on nämä tunnistamattomat diabeetikot. Sitten meillä on diabeetikot, jotka ovat elintapahoidolla, eli meidän rekisterit perustuu näihin diabeteslääkekorvauksiin ja kaikki muu data, mitä me voidaan saada kerättyä, on semmoista vähän pehmeää. Mutta niin tässä on nyt lääkekorvausten kehittyminen vuodesta 1994 vuoteen 2014. Eli tämä on sen diabeteslääkekorvausoikeuden myöntäminen. Ja tietysti tuolla näkyy se esimerkiksi niin diabeteksen kriteerejä on laskettu, eli silloin toki diabetikkoja tulee lisää, on saatu uusia lääkkeitä, diabetesta on alettu seuloa, on tunnistettu uusia ihmisiä, että sen takia on nähty tämmöinen hyppäys, toi hyppäys nätisti osuu siihen DEHCOn ja D2D:n kohdalle, että siinä olikin vähän selittämistä sitten, että eikö tämä pitänyt mennä toiseen suuntaan, no ei pitänytkään, mutta näinhän se on joka hankkeessa, että silloin tunnistetaan näitä uusia, mutta jos niin kuin tästä yrittäisi vähän katsoa, niin näyttää siltä, että niin tämä trendi on tasaantumassa. Eli diabeetikkoja ei tule kiihtyvällä tahdilla lisää. Diabeetikkoja on paljon ja diabeetikkoja on jatkossakin paljon, koska hyvällä hoidolla diabeetikot pysyvät elossa pitempään kuin ennen, joten he ovat siellä populaatiossa edelleen. Eli diabeetikkojen kokonaismäärä ei tule vähenemään pitkään aikaan, mutta ehkä sitten jatkossa, jos nämä ehkäisytoimet saadaan hyvään käyttöön, niin tämä olisi mahdollista. Tämä nähdään myös koko väestössä, jos ajatellaan, että väestöotoksessa, tästä, josta on diabeetikot jätetty pois tästä kuvasta, on mitattu ihan satunnaisesti valituilta ihmisiltä, näitä on tässä 6000, niin HbA1c-arvo, eli se pitkäaikainen verensokeri. Ja tuolla nähdään, että niin vuodesta 2002 vuoteen 2012 tämä arvo on mennyt pikkusen alaspäin. Eli tämä antaisi viitettä siihen suuntaan, että jopa väestötasolla tämä tilanne olisi jotenkin rauhoittumassa ja selkiintymässä. Vaikea tietysti väittää, että se johtuisi jostain näistä hankkeista, mutta tuskin niistä haittaakaan on ollut. Nyt ollaan siinä vaiheessa, että voidaan vähän mennä sinne ihan käytännön tasolle. Eli jollain ole nyt jotain kysyttävää, kerrottavaa. Okei, kohta pääste ääneen. Niin, mutta kun elintapojen muuttaminen on hankalaa, ihmiset eivät motivoidu, ohjaus vie aikaa, maksaa paljon ja elintapaohjaus on jotenkin niin vaikeaa. Elintapojen muuttaminen, sehän voi olla hankalaa, mutta silloin auttaa, jos lähdetään pienistä asioista. Tämä on meillä myös tässä stop-diassa se niin kuin, ihan clue siihen muutokseen. Ihmiset eivät motivoidu. Kyllä ne aika hyvin motivoituu. Moni ymmärtää riskit ja haluaa muutosta. Riski, sitä pitää tietysti vähän avata siinä keskustelussa ja siihen se riskitesti on aika hyvä väline. Asiakas pitää hyväksyä sellaisena, asiakasta pitää kunnioittaa. Ei kukaan meistäkään halua saada sellaista ohjausta, jossa niin kuin sormipystyssä sanotaan, että niin nämä ja nämä asiat on nyt sinun elämässäsi väärin, että ryhdypäs tekemään jotain. Ja sitten tästä on myös tutkimusnäyttöä, että muutos elämäntilanteessa voi olla myös avain muutokseen elintavoista. Eli kun tapahtuu jotain, no tutkimusnäyttö tulee siitä, että silloin kun se diabetes diagnosoidaan, niin silloin joku voi havahtua, että nyt kannattaisi tehdä tälle asialle jotain. Mutta sehän voisi olla joku muu. En tiedä, voiko se sitten täällä teidän tilanteessaan, löytyykö sieltä teidän potilaskunnasta, sieltä arjesta jotain tämmöisiä avainkohtia, milloin se muutos voisi olla ajankohtainen. Joo, ohjaus ja aikaa ja maksaa.
Ja sehän on totta, että nämä prevention hyödyt, niin ne on, tulee hitaammin kuin vaalikausi, eli sen takia niihin ei ole hirveästi haluta panostaa. Mutta onhan se totta, että aikaa vie myös pelkkä seuranta ja saarnaus ja lääkkeet ja lisäsairauksien hoito. Ja elintapaohjaus, onhan se vaikeaa, mutta sitä tekniikkaa voi myös opetella. Eli miten voi motivaatiota kehittää ja vahvistaa? Eli käyttäytymisen muutos on prosessi. Onko jotain aikaisempia kokemuksia noista muutoksista? Oma käsitys riskistä voi luoda sitä motivaatiota. Eli jos ihminen on halukas kuuntelemaan, niin silloin voi antaa tietoa. Oma käsitys muutostarpeista. Ihminen itse katsoo, että mitä voisi tehdä paremmin ehkä. Miettiä muutoksen hyötyjä ja sitten muutosten haittoja. Eihän muutokset pelkästään ole niin kuin hyviä, vaan niissä on myös, ne ovat vaivalloisia ja ehkä tekee niin kuin sellaisia asioita, joita ihminen ei koikaan hyväksi. Mitkä on muutoksen esteet? Mites lähipiirin tukea voisi aktivoida? Ja sitten lopulta tarvitaan se päätös. Ja jos ei sitä päätöstä halua nyt tehdä, niin silloin ei siitä kannata jankuttaa, mutta voi jättää sen avoimeksi, että ehkä sitten joskus myöhemmin. Tässä on nyt esimerkki keskustelun avauksesta, joka tuli vastaan, että tämmöinen, ei sano, että kuinka paljon sinä katsot televisiota päivässä, hyi hyi, vaan voi esimerkiksi ryhmässä keskustella siitä, että tämä on tutkimustulos, että diabetesriski kasvaa 3% jokaista television ääressä vietettyä tuntia kohden, tarkoittaa siis yhdessä illassa, eli 1 tai 2 tai 3 tuntia illassa, niin aina diabetesriski kasvaa 3%. Ja tästä voi keskustella, että mistä tämä johtuu, onko tämä totta, vaikuttaako siihen joku muu asia, esimerkiksi se, että silloin on aikaa syödä jääkaapilta samalla kun katsoo telkkaria, tai, ja sillä tavalla voi tunnistaa niitä käyttäytymisiä, mitkä tähän liittyy. Sitten tätä me käytetään tuossa fiiliksessä, eli tosiaan, että ei ole tarkoitus, että henkilökunta tunnistaa niitä riskikäyttäytymistä, vaan ihminen itse tunnistaa riskikäyttäytymistä tai riskikäyttäytymistä vain muutostarpeita. Eli lähdetään siltä, että niin, onko minulla ruokavaliossa jotain korjattavaa, olenko tyytyväinen painoon, niin liikunko riittävästi. Ja sitten on tämä pystyvyyden tunne, joka on selvässä yhteydessä. Jos ihminen siihen tulokseen. Eli jos ihminen uskoo, että hän pystyy tekemään muutoksia, niin silloin hän yleensä niitä myös pystyy tekemään. Ja näistä voi sitten keskustella, että olet täysin tyytyväinen, että haluaisitko keskustella tästä enemmän, tai että jos näyttää siltä, että olet epävarma niiden kyvystä tehdä muutoksia, niin mistä tämä johtuu, tämä epävarmuus? Ja silloin voi yrittää etsiä myös niitä positiivisia puolia. Tarmotavoitteet on varmaan tuttuja monille. Eli tämä on niin kuin ajatus siitä, että ei pyritä tekemään semmoisia epämääräisiä, että okei, yritän lisätä kasvisten käyttöä, hyvä, kiitos. Vaan että koska mä lisään niitä, no esimerkiksi täsmällisesti, että ei nyt yleensä ottaen kasviksia, mä syön sitä salaattia lounaalla. Lounaslinjastosta otan salaattia joka päivä. Ja sitten aika semmoinen tärkeä asia on tämä, että mun ei tarvitse päättää, että mä teen sen joka päivä loppuelämäni, vaan mä teen sen tällä viikolla. Mä kokeilen sitä tämän viikon, mä en sitoudu sen enempää, mutta nyt mä kokeilen sitä, että mä annan vihannekselle mahdollisuuden. Realistinen. No kyllä mä pystyn sen tekemään, koska ne on siinä ne kasvikset ja mä otan vaan ihan semmoisen lusikallisen aluksi, niin kyllä mä siihen kykenen. Mitattava. No otinko vai en? Aika selkeä mittari. Olennainen. No on se olennainen, koska se lisää mun kasvisten käyttöä. Ensimmäinen harjoitus. Minuutti aikaa. Vai ehkä minuutti aikaa. Tee itsellesi tarmotavoite. Aika alkaa nyt. Nyt kun on saatu pulina käyntiin, niin nyt kuka haluaa kertoa? Nyt haluaisin kuulla jonkun tarmotavoitteen. Kuka aloittaa?
Onko vapaaehtoisia vai pitääkö määrätä? Mä yleensä aina sanon ehtoisesti kaikkea, mutta mä olen kesälomalla. Herra siinä. Tarmotavoite. Tuleeko iski nakki? Herra jestä. Joo. Joo, nakki siis toi. Tää tavoite on siis painon pudotus, 5 kiloa aikataulutettu jouluun mennessä ja se on realistinen tavoite, koska mä itsekin uskon, että se on täysin mahdollinen ja mittaaminen on helppoa ja se on varsin olennainen. Niin kuin kaikki tiedetään, niin painostahan on kyse tässä jutussa. Mm. Joo. Mitäs yleisö sanoo? Oliko Tarmo tavoite? Tavoite oli tarmohko. Se oli tarmoa kohti. Mutta niin painon pudotus, myös mun tavoite on painon pudotus, niin mitä minä oikeasti teen, että se paino lähtee putoamaan? Mä en voi vaan päättää, että mun paino on joulun mennessä 5 kiloa pienempi. Vaan nyt lähdetään pienempiä tavoitteita. Esimerkiksi onko se ruokavalio, onko se liikunta? No jos se on liikunta, niin mikä se on? Se on tanssi, harjoitukset pari kertaa viikossa. Se oli Tarmo tavoite. Jes. Hyvä. Joo, niin. Toista koetta. No niin, motivoiva haastattelumenetelmä. Tuttu, varmastikin olette kuulleet. Eli motivoiva haastatteluhan on vaan sitä, se semmoinen tapa kohdata se ihminen. Eli siinä on nämä perusteet, empatian osoittaminen, asiakkaan itseluottamuksen ja omien kykyjen vahvistaminen, nykyisen ja tavoiteltavan tilanteen välillä olevan ristiriidan voimistaminen ja sitten niin kuin vielä tämä, että ei väitellä se, niin ei yritetä vakuuttaa, ei riidellä sen ihmisen kanssa, vaan kierretään sitä asiaa sillä tavalla. Lisätietoa tuolla löytyy esimerkiksi Käypähoitosivulla tai Google kertoo. Ja motivoivan haastattelun perusmenetelmiähän on avoimet kysymykset. Ei kysytä sillä, että voi vastata kyllä tai ei, vaan mitä, miksi, miten, kuinka. Sitten tämä reflektoiva eli heijastava kuuntelu. Eli viestitetään potilaalle, asiakkaalle, että häntä kuunnellaan. Ja sitten nämä yhteenvedot, että kun se potilas tai asiakas sanoo jotain, puhuu jotain asioita, niin silloin palautetaan niitä hänelle, vedetään yhteen ja tarkistetaan, että onko asia nyt ymmärretty oikein. No niin, harjoitus 2. Tähän tarvitaan pari. Nyt se vieruskaveri siitä tai joku lähellä oleva. Onko kaikilla pari? Mä en ollut lomalla kesällä. No niin, nyt tämä muuttuu nyt hieman haastavammaksi tämä tehtävänanto, koska niin toinen teistä on nyt haastattelija ja toinen haastateltava. Ja se haastateltava pistää silmät kiinni. Haastattelija saa lisäohjeita. Onko sovittu kummalla on silmät kiinni? No niin. Ja lisäohjeet tulee, mä en lue niitä ääneen, ne pitää katsoa täältä. Eli tässä on tehtävänanto. Tää ihan vastaava olisi. No niin, onko tehtävänanto ymmärretty? Nyt mä piilotan ne. No niin, nyt saa avata silmät. Ja nyt teillä on sitten 2 minuuttia aikaa. Thank you.
No niin, näytti siltä, että kaikki ei ihan pysynyt siinä tehtävän annossa. Eli huomasiko se haastateltava, että nyt oli tarkoitus ilmaista kehon kielellä ja ilmeillä, että ei kyllä kiinnosta pätkääkään. Ja ei varmaan tuntunut kauhean kivalta, että kyllähän se keskustelu aika lyhyeksi siinä jää. No niin, sitten mennään seuraavaan harjoitukseen. Vaihtakaa se rooli. Joo, jatkuu. Harjoitukset on 4, 5 itse asiassa yhteensä. Vaihtakaa toisinpäin. Nyt se toinen panee silmät kiinni, tulee lisää ohjeita. Ja niin nyt luetaan ohjeet tuolta screeniltä. Onko ohjeet ymmärretty? No niin, nyt. Saa aloittaa. No niin, huomasitteko mitään tavallisesta poikkeavaa? Ei välttämättä. Siis tarkoitus oli edetä avoimin kysymyksin, eli ei silleen tenttaamalla vaan niin kuin keskustellen. Sitten otetaan seuraava. Ja tässä on nyt tulevaisuuden suunnitelmista keskustelu. Ne voi olla lyhyen tai ensi viikonloppu tai sitten pitemmän, tai saa valita jonkun muunkin aiheen, jos tämä ei ole kiinnostava. Mutta taas vaihtakaa rooleja. Toinen panee silmät kiinni. Se on se ensimmäinen, joka oli ensin silmät kiinni. No niin, nyt tulee lisää ohjeita. No niin, ohjeet piiloon. No niin, nyt saa avata ja aloittaa. No niin, sitten lopetetaan. Huomasiko haastateltava mitään erilaista?
itse asiassa aika vaarallistakin. Mä tein tämmöisen harjoituksen JET-koulutuksessa, oli toinen THL:n työntekijä ja hän niin motivoitui heti sen jälkeen vaihtamaan työpaikkaa. Hän tosiaan hoksasi, että ei tämä olekaan sitä, mitä hän haluaa tehdä. Sitten on vielä yksi harjoitus. No niin, vielä vaihdatte. Vaihdatte noin. Tai itse asiassa, nyt saa vielä katsoa, nyt saa vielä katsoa. Eli viides harjoitus on ruokavalio. Onko joku asia, mihin on erityisen tyytyväinen, minkä tekee hyvin, ja olisiko joku, joka voisi olla vielä paremmin. Ja nyt silmät kiinni, sitten se toinen. No niin, saa avata jo. Eli ruokavalio aiheena. Sitten, huomasitteko, tuliko yhteenvetoja? Eihän tullut neuvoja. Aika loppuu ja onneksi slaidit loppuu yhtä aikaa. Tässä on nyt viimeinen dia, eli näistä asioista, jos tietysti löytyy tietoa vaikka mistä, mutta sitten me ollaan tehty tämmöinen diabeteksen ehkäisyn käsikirja toimijoille. Tämä tartut toimeen ehkäise diabetes. Valitettavasti painos on loppu, mutta sen saa netistä ladattua. Et kannattaa käydä katsomassa, se on siis THL:n julkari on tämä, mistä se löytyy. Et ilmaiseksi saa ladata sieltä ja katsoa, että saisiko sieltä vinkkejä siihen, miten sen diabeteksen ehkäisyasian voisi järjestää ja minkälaisia asioita siinä on hyvä ottaa huomioon. Eli mä päätän aikataulussa. Kiitoksia. Kiitoksia oikein paljon. Tämä oli aivan erinomainen, myöskin niin kuin hirveän positiivinen tulokulma, että sä saat kyllä vakuuttuneeksi siinä alussa, että kyllä se vaan niin kuin toimii. Vaikka miten päin sitä katsoisi. Ja musta oli hyviä nämä esimerkit. Huomattiin, että tämä ei ole ehkä ihan rakettitiedettä, mutta vähän täytyy ehkä sitä tulla ajatelleeksi. Mä ajattelin, että kyllä meidän populaatiossa niin tämä on niin arkipäivää, että varmaan voitaisiin tehdä paljonkin tämän eteen. Minuutti aikaa, kysymyksiä, kommentteja. Ja saa tulla kahvin aikana sitten, tai ei tässä ole kahvia, nyt tuossa on pelkkä tauko, niin tässä on vartin jaloittelutauko.